Tervetuloa kuuntelemaan Kuopion museon kolmatta verkkovarttia. Ja tosiaan toivottavasti siellä nyt joku on vielä kuulolla, vaikka kahdelta oli vähän pientä sekasotkua eikä oikein onnistunut tämä halutulla tavalla. Mutta sen pitemmittä puhetta minä nyt tässä sitten jaan tämän päivän esityksen ja aloitellaan. Alkajaisiksi jälleen kerran muistutellaan mieleen tätä meidän ohjelmaa, eli tosiaan joka kuun alussa tulee aina tämä sen kuun ohjelma, ja tämän kuun verkkovarttiohjelma on siis vastaava, eli tänään keskustellaan seksuaalimoraalista ja Pohjois-Italian renessanssista, ensi viikolla on sitten renessanssin tiedevuorossa, ja kuun lopussa sitten paneudutaan renessanssien ruokauutuuksiin Suomessa, ja sitten ihan viimeisellä viikolla myöskin Leonardoon ja kaikkiin hänen taivaan valotuksen tarkoitettuihin härpäkkeisiin, eli näihin Leonardon keksimiin lentolaitteisiin. Ja kello 2 normaalitilanteessa siis aina nämä verkkovartit tällä kertaa vähän virheellisesti nyt kello 3, kun oli tosiaan niitä ongelmia siinä alussa. Mutta päivän aihe on siis tämmöinen kurkistus yksityiseen, eli mietitään vähän näitä seksuaalimoraalijuttuja ja seksuaalisuutta ylipäätänsä Pohjois-Italiassa renessanssin aikaan. Ja tämähän on hyvinkin tämmöinen pintaraapasu aiheeseen. Minun nimi on Sari Ikonen ja olen täällä Kuopion museossa oppaana ja kertoilen nyt teille tämän reilun vartin, noin vartin ajan näistä asioista. Kysymys voi herätä tietysti, että minkä takia ylipäätänsä tutkitaan tämmöistä kuin seksuaalisuuden historia, ketä kiinnostaa, miksi pitäisi kiinnostaa ja näin poispäin, niin tietysti tämmöisenkin asian ymmärtäminen, että minkälaista monimuotoisuutta on aikoinaan ollut ja miten ihmiset on yksityiselämässään asioita hoitanut ja toiminut, niin tämähän kuuluu tietysti ihmisyyteen ylipäätänsä, ja tämän seksuaalisuuden historian tutkiminen siis täydentää tätä meidän kuvaa nimenomaan kulttuuri- ja sosiaalihistorian näkökulmasta, ja minkälainen kuva meillä on menneisyydestä. Ja tosiaan tämä auttaa meitä rakentamaan myöskin sitä yhä kattavampaa ja monimuotoisempaa näkemystä ja kuvaa ihmisyydestä läpi historian. Nykypäivänä on tietysti jollakin määrin haasteellista myöskin tutkia tämmöistä yksityisyyteen hyvin vahvasti sidottua asiaa tai yksityiseen hyvin vahvasti sidottua asiaa. Tämä nykypäivän käsitykset aiheista ja asiasta, nykypäivän termit sun muut, niin saattaa vähän ehkä vinouttaa sitten sitä tulkintaa. Eli ei välttämättä ole nämä nykypäivän termit ja käsitteet sitten ihan semmoisinaan niin kuin käytettävissä, kun mietitään historiaa, mutta historioitsijat on kyllä tästä hyvin tietoisia ja ovat sitten tietenkin kehitelleet keinoja, että mitenkä näistä ongelmista esimerkiksi päästään ylite. Herää kysymys, että miten tämmöistä yksityiseen liittyvää asiaa voidaan tutkia, niin on tietysti jäänyt kaikenlaisia kirjeitä ja päiväkirjoja jäljelle nykypäiviin asti. Näissä saa ainakin pieniä tiedonmuruja, joidenkin päiväkirjoista kenties vähän isompiakin tiedonmuruja, riippuu hyvin paljon henkilöstä ja siitä, että miten näitä lähteitä, kirjeitä, päiväkirjoja on sitten käsitelty myöhempinä aikoina. Kaikenlaiset lakitekstit totta kai auttaa myöskin tulkitsemaan sitä, että mikä olisi ollut niin kuin se virallinen näkökanta näihin asioihin. Oikeuden dokumentit puolestaan sitten antaa meille kuvan siitä, että miten oikeasti esimerkiksi rikollisuuden kannalta seksuaalisuutta on yhteiskunnassa käsitelty. Yleensähän tämmöinen niin sanotusti poikkeava seksuaalisuus on ollut hyvinkin rikollista toimintaa, ja siihen on sitten reagoitu eri yhteiskunnissa eri tavalla ja hyvinkin eri tavoin historian aikana. Italiassa ja tuolla Keski-Euroopassa päin inkvisition asiakirjat tietysti antaa myöskin jotakin valoa asiaan, ja sitten on totta kai kaikenlaisia kirkollisia tekstejä ja niin kuin kirkkolait, mutta myöskin sitten esimerkiksi, jos on joku kirjannut ylös jonkun tämmöisen saarnaajana, jossain kaupungilla pitämään saarnaa, niin tämmöiset ylöskirjatut saarnatkin sitten itse asiassa antaa jotakin valoa asiaan.
Italiassa, Pohjois-Italiassa varsinkin renessanssin aikoihin, eli kun puhutaan 1400-luvusta, 1500-luvusta, niin pyrittiin siis moraalia säätelemään ylipäätänsä, ja seksuaalisuus oli aika isossa roolissa sitten siinä. Ja yleensä pyrittiin siihen, että avioliitto olisi ollut niin kuin se haluttu asianlaita, eli ihmiset menee kiltisti naimisiin keskenään miehet naisten kanssa, ja tällä tavalla oltaisiin sitten saatu hillittyä sitä semmoista vähän villimpää seksuaalisuutta tai patoutunutta, jos näin voi sanoa. Ja myöskin avioliitolla pystyttiin takaamaan se, että sukulinjat jatkuu niin kuin niiden pitäisikin, ja tällä tavalla saatiin myöskin perintöasiat taattua sillensä suhteellisen sujuvasti, että ei sitten ollut mitenkään hirveän epäselvää, että kuka perii mitäkin, kun on se perhe ja avioliiton sisällä rakennettu perhe oikein nätisti kasassa. Että sitten tämmöiset niin kuin kuten esimerkiksi sodomia, eli se on aika laaja käsite kuitenkin, mutta sodomia ja esimerkiksi miesten väliset suhteet, niin ne ikään kuin rikko sitä tai kyseenalaisti sitä avioliiton tehtävää, ja myöskin ne sitten prostituutio oli semmoinen, joka ikään kuin aiheutti harmaita hiuksia näille ihmisille, jotka yritti päättää asioista ja yritti pitää ikään kuin ohjat käsissä. Tähän liittyy aika paljon kaksoistandardeja, eli sitten sosiaalisen statuksen ja vallan myötä tuomat vapaudet totta kai vähän sitten antoi joillekin yksilöille semmoisia eri vapauksia, että miten he voivat sitten omaa yksityiselämäänsäkin järjestellä, eli esimerkiksi valtiailla, hallitsijoilla, myöskin esimerkiksi paaveilla renessanssin aikaan Italiassa saattoi olla ihan suhteellisen avoimestikin rakastajattaria, vaikka se oli moneltakin kantilta katsottuna epähyväksyttävää. Ja tosiaan, jos olit suhteellisen hyvässä asemassa yhteiskunnassa ja oli suhteita hallitsijoihin, niin sitten kaikki tämmöiset esimerkiksi sodomia-syytökset kenties oli vähän helpompi lakasta maton alle pois näkyvistä ja kuuluvista, ja sillä tavalla pystyi sitten vähän tosiaan vapaammin sitä omaa elämänsä harjoittamaan. Paljon myöskin sitten ilmeisesti nimenomaan tämmöiset homososiaaliset tilat aikoinaan aiheutti ongelmia tai harmaita hiuksia, eli esimerkiksi nunnaluostarit oli semmoisia paikkoja, missä naiset oli keskenään, ja sitten heräsi aina epäily, että onko siellä jotakin epäsoveliasta naisten kesken tapahtumassa. Toisaalta sitten taas niin kuin esimerkiksi Leonardon tapauksessa voi kuvitella tai spekuloida, että nimenomaan tämmöiset taiteilijatyöpajat, mitkä oli nimenomaan hyvinkin miehisiä paikkoja, niin että siellä sitten ikään kuin korostui se, että siellä saattaa olla nimenomaan miesten välisiä suhteita. Ja näistä miesten välisistä suhteista on sitten itse asiassa ihan aika paljonkin tutkimusta tehty tässä viime kymmenien vuosien aikana. Ja puhutaankin siis nimenomaan ajan käsitteiden mukaisesti sodomiasta. Se oli yleinen tai tämmöinen laajempi käsite itsessään tämä sodomia, että katsoo hyvinkin paljon erilaisia tämmöisiä lainausmerkeissä jälleen poikkeavan seksuaalisuuden muotoja, ei pelkästään siis miesten välisiä suhteita. Mutta sodomia on sitten tässä niin kuin hyvin yksinkertaistetussa tai niin kuin yksityiskohtaisemmassa ymmärryksessään oli rikos Jumalan, ihmisen ja luonnonlakeja vastaan, tai näin ajateltiin silloin aikoinaan. Eli miesten väliset suhteet nimenomaan sitten rikko kaikkia näitä lakeja. Ja monesti kun kuulee keskustelua, että no eihän entisaikaan mitenkään pystynyt olemaan niin kuin tämmöisiä avoimia lainausmerkeissä homosuhteita, nykyisin sanottaisiin homosuhteiksi kenties, niin asia ei juurikaan näin ole, eli vähän kertoo tästä niin kuin asian yleisyydestä se, että Saksassa esimerkiksi oli ihan tämmöinen niin kuin sana tähän aikaan, renessanssin aikaan, Florensen lausuminen varmaan itsellä aika heikko tässä sanassa, mutta tarkoitti siis sitä, että joku harjoittaa sodomia, ja sitten puolestaan tämä Florenser-sana tarkoitti nimenomaan semmoista henkilöä, joka oli ajan termien mukaisesti sodomiitti, eli harjoitti miesten välisiä suhteita. Eli nimenomaan Firenzessä oli silloin renessanssin aikaan 1300-luvulta lähtien aina 1400-luvulle
asti, niin ilmeisesti hyvinkin yleisiä nämä miesten väliset suhteet. Jopa niin, että se oli ikään kuin joidenkin historioitsijoiden mukaan rakennettu siihen yhteiskuntaan, eli semmoiset myöhäisteini-iässä olevat nuoret miehet oli sitten vähän vanhempien nuorten miesten kanssa, eli semmoisten parikymppisten vähän päälle miesten kanssa. Ja sitten siinä vasta 30 ikävuoden paikkeilla alkoi tulla se paine, että miehen pitäisi mennä naimisiin. Eli vaikka nyt asia laajasti yhteiskunnassa ei ollut mitenkään hyväksyttyä, siis monet nyrkisteli nenänsä tämmöiselle toiminnalle, eikä ottanut sitä hyvästä, ja sitä pyrittiin kuitenkin hillitsemään, niin siitä huolimatta itse asiassa se oli hyvin laajalle levinnyt, eli se ei ollut mitenkään semmoinen, niin kuin, sanotaanko, tämmöinen, niin kuin, no, se oli yleistä, se on niin kuin helpoin tapa asia ilmaista. Ja itse asiassa niinkin yleistä, että sitten tuossa 1400-luvun puolella Firenzessä laitettiin pystyyn tämmöinen uffiziali di notte, eli yövirasto suomennettuna. Ja sen nimenomainen tarkoitus oli sitten pitää vähän vahtia, että minkälaisia miesten välisiä suhteita siellä Firenzessä oikein harjoitettiin. 70 vuoden kuluessa, jolloin tämä uffiziali di notte oli toiminnassa, niin arviolta 17 000 yksilöä sai useamman tai yhden syytteen ainakin sodomiasta, ja lähes 3000 yksilöä sitten myöskin tuomittiin, mutta käsittääkseni sitten näissä tuomioissa ja syytteissä on mukana myöskin kaikkia muita sodomian muotoja, ei siis pelkästään sitä miesten välistä kanssakäymistä nimenomaan. Se, mikä historioitsijoille on aiheuttanut keskustelua tässä ainakin itse lukemieni artikkeleiden ja kirjojen perusteella, on se, että oliko entisaikaan, renessanssin aikaan Italiassa kyse sitten tämmöisestä niin kuin identiteettikategoriasta, mitä niin kuin homoseksuaalisuus esimerkiksi nykyisin on, vai oliko sitten tämä ikään kuin semmoinen monelle nuorelle miehelle ja tietylle elämänvaiheelle tyypillinen tapa, joka ei sillä tavalla ollut sitten mitenkään niin kuin nykypäivän ymmärryksen valossa identiteettisidonnainen. No, tähän ei tietysti mitenkään semmoista hirveän yksiselitteistä vastausta ole, mutta tämmöisiä niin kuin tiettyjä henkilöitä sitten nousee historiasta esille, renessanssin Italiasta esille, jotka ainakin lähteiden valossa näytti ikään kuin pitäneen sitä tämmöistä sodomian harjoittamista eräänlaisena isona osana sitä omaa identiteettiä, eli oli esimerkiksi tämmöinen Gian Antonio Bazzi-niminen taiteilija, jota sitten nimenomaan kutsuttiin Il Sodomaksi, eli sodomiitiksi, ja hän myöskin itse käytti itsestään tämmöistä nimeä, että oli myöskin itse ikään kuin sitten hyväksynyt tai niin kuin, omaksunut tämän tämmöisen nimen, ja siinä mukana kenties sitten jonkin sortin tämmöisen vahvemman identiteetin. No, sitten on tämmöinen Benvenuto Cellini, myöskin taiteilija, kuvanveistäjä, ehkä pääasiassa kultaseppä. Ja hänkin sitten itse asiassa aika avoimesti tämmöisen elämäkertaansa kirjoitti aiheesta. Eli hyvinkin niin kuin selvästi siellä sitten kuvailee tämmöisiä niin kuin homoeroottissävytteisiä niin kuin tapauksia, mitä on sitten kenties omassa työpajassaan sattunut ja näin edespäin. Eli jotkut oli sitten renessanssin ajan miehistä hyvinkin avoimia tämän asian suhteen, ainakin sitten niissä omissa piireissään, jos ei ihan yleisesti yhteiskunnassa. Ja se, mikä tietysti on niin kuin tässä myöskin eräällä tavalla mielenkiintoista ja mikä vähän ehkä sotkee pakkaa, on se, että molemmat näistä miehistä myöskin meni naimisiin. Että siitä huolimatta, että esimerkiksi tämä Bazzi käytti itsestään nimenomaan tätä nimeä Il Sodoma, niin hän kuitenkin myöskin sitten meni naimisiin, mutta ne lähteet, mitä hänestä on saatavilla, niin osoittaa sen, että hän nimenomaan kyllä sitten ikään kuin miehiä kohtaan nimenomaan tunti asioita, eikä niinkään naisia kohtaan. Mutta tästä oikeastaan päästään sitten myöskin Leonardo da Vinciin, joka on täällä Kuopion museossa meidän näyttelyn päähenkilönä tässä ollut kesäkuusta lähtien. Leonardoakin pidetään, tai Leonardon monesti sanotaan olleen homoseksuaali, jos siis käytetään nykypäivän termejä. Ja itsekin on opastuksilla tullut sanottua kyllä, että niin kuin nykypäivänä häntä pidettäisiin, tai hän varmaan itsekin pitäisi itseään homoseksuaalina.
Mutta sitten kun tarkemmin tarkastellaan näitä asioita, että mitä kaikki historioitsijat ja asiantuntijat on sanonut Leonardosta, niin on mielenkiintoista, miten tämmöinen niin kuin hyvinkin hajanainen kuva sieltä kuitenkin tulee. Eli tähän on valinnut sitten 4 eri kirjoittajana kuvausta Leonardosta, ja nämä on kaikki ehkä vähän erilaisia. Eli tuossa ihan ensimmäisenä on tämä Walter Isaacsonin mielipide tai tulkinta asiasta. Tämä Leonardo oli siis hyvinkin selvästi hänen mielestään romanttisesti ja seksuaalisesti miehistä kiinnostunut, ja toisin kuin Michelangelo, Leonardo myöskin ainakin Isaacsonin mukaan tuntui olevan hyvinkin sinut tämän asian kanssa. No sitten löysin netistä erään yliopiston sivulta tämmöisen haastattelun, jossa tämmöinen Abbott-niminen historioitsija sitten sanoo, että Leonardo oli enemmänkin sitten itse asiassa selibaatti ja niin kuin tietoisesti selibaatti. Että vaikka hän nykypäivänä kenties identifioisi itsensä sitten homoseksuaaliksi, niin kuitenkin tämän Abbottin tulkinnan mukaan eli sitten selibaatissa suurimman osan elämäänsä. Ja tämä Abbottin tulkinta johtaa juurensa siitä pääasiassa, että Leonardo siis sai 2 tai ainakin 1, muistaakseni 2 syytettä sodomiasta Firenzessä ollessaan, ja oli itse asiassa noin 24-vuotias silloin, kun nämä syytteet tuli, eli silloin 1470-luvulla. Toisaalta sitten tämmöinen Feinberg-niminen henkilö on kirjoittanut, että todellakin Leonardo oli ilmeisesti hyvinkin niin kuin, pysyvä näissä haluissaan ja niin kuin, siinä statuksessaan miesten rakastajana, nuorten miesten rakastajana, ja nimenomaan mainitsee myöskin tämän Gian Giacomo Caprottin, jota kutsuttiin myöskin salaiksi, jonka oletetaan olleen, tai moni historioitsija olettaa tämän salain nimenomaan olleen sitten Leonardon rakastaja jopa yli 20 vuoden ajan. Ja sitten viimeisenä on tuommoinen Quivikerin lainaus, jossa sitten annetaan tämmöinen näkökulma, että Leonardo ehkä olisi enemmänkin ollut sitten nimenomaan aseksuaali, eli hänellä ei ollut niin kuin juurikaan tämmöisiä niin kuin minkäänlaisia erottisia tai seksuaalisia haluja, että ainakin se todistusaineisto, mitä meillä saattaisi olla näistä, niin se on hyvin minimaalista tämän henkilön mukaan. Ja tosiaan hänen mukaansa ainoat todistusaineistot tästä aiheesta on nämä tämmöiset lakitapaukset tai oikeustapaukset, jotka Quivikerin mukaan on Leonardon teinivuosilta, mutta tosiaan Leonardo oli kyllä reilu parikymppinen, kun häntä sodomiasta syytettiin Firenzessä. Ja jälleen kerran voisi kysyä, että jos kerta asia aiheuttaa näin paljon mielipideeroja ja tulkintaeroja ihan asiantuntijoiden keskuudessa ja historioitsijoiden keskuudessa, niin minkä takia asiaa pitäisi edes sen syvemmin sitten pohdiskella, niin tietysti ei se välttämättä olekaan niin hedelmällistä sitten pohtia, että no oliko Leonardo vai eikö Leonardo ollut homoseksuaali tai sodomiitti oman aikansa termistön mukaisesti, mutta ainakin se ikään kuin syventää myöskin tätä kuvaa taiteilijasta tietenkin aina, kun pohditaan sitä, että minkälaista hänen henkilökohtainen elämänsä oli. Ja opastuksillakin kyllä kuulee monesti kysymyksiä, että no oliko Leonardolla lapsia, oliko hänellä perhettä, oliko hänellä jälkeläisiä, niin siihen kun vastaa, että ei ole, niin tuntuu myöskin jotenkin luonnolliselta sitten käydä läpi se, että ilmeisesti Leonardo oli nykypäivän termein homoseksuaali, että hänellä niin kuin senkään takia ei sitten oletettavasti sitä jälkikasvua ollut, koska ei ollut naisista kiinnostunut. Mutta nämä tosiaan seksuaalisuuteen liittyvät kysymykset historiassa on aika monimutkaisia, ja niistä ei oikeastaan saada kuin semmoisia pieniä palapelin palasia, joista sitten pyritään rakentamaan semmoista kokonaisempaa, koherentimpaa tulkintaa, että tietyissä tapauksissa hyvin vajavaiseksihan nämä tulkinnat sitten jää, ja ne on myöskin hyvin sananmukaisesti tulkinnan varasia, eli sitten eri asiantuntijat ja eri kirjoittajat voi olla hyvinkin eri mieltä asioista, mutta ainakin tämä niin kuin jo erimielisyys antaa sitten hyvin paljon pohdittavaa ja osoittaa myöskin nykypäivän ihmisille, että asiat ei tosiaan ole aina ihan yksiselitteisiä, ja osoittaa myöskin sen, että tämmöistä hyvinkin yksityistä asiaa historiassa on hyvin vaikea lähteä tutkimaan. Se ei tarkoita sitä, etteikö asia olisi tutkimisen arvosta, mutta tosiaan kannattaa sitten ikään kuin ymmärtää ja hyväksyä nämä realiteetit, että haasteita on matkassa, ja sitten semmoisia ihan täysin
100% faktaa olevia lausuntoja ei välttämättä pysty antamaan, koska asiat voi olla hyvinkin epämääräisiä niin kuin, ja kyseenalaisia tai tulkinnanvaraisia siinä mielessä. Tässä viimeisellä sivulla sitten vähän näitä lähteitä, mitä on tätä esitystä varten lukassut tai silmäily vähintäänkin. Eli asiasta on kyllä paljon tutkimusta ja mikäli tämä aihe kiinnostaa, niin sitä tietoa kyllä löytyy ihan esimerkiksi yliopiston kirjastosta, että voi sitten käydä etsiskelemässä luettavaa halutessaan. Ja siinäpä olikin oikeastaan tämän päivän asia, että monimutkaisesta aiheesta on kyse. Suhteellisen mielenkiintoista ainakin omasta mielestäni on tämmöinen vähän yksityisempikin historia. Hankala aihe jossain määrin, että tosiaan ei semmoisia ihan yksiselitteisiä vastauksia oikeastaan pysty antamaan, tai jos antaa, niin ainakin jonkinlaisella varauksella. Ja sitten toisaalta se, että se entisajan realiteettielämä, mikä meille välittyy nimenomaan näistä pienistä palasista tiedon muruista, niin se tosiaan antaa kyllä ymmärtää, että on ollut hyvinkin tämmöinen monitahoinen yhteiskunta kysymyksessä, että siinäkin mielessä mielenkiintoista tutkittavaa sitten, että aina asiat ei ole ollut ihan semmoisia yksioikoisia ja helposti tulkittavia. Ja siinäpä oli tämän päivän esitys, ja siinäpä taisi olla tämän päivän verkkovarttikin, ja itse asiassa meni vähän yli aika, eli kello on parikymmentä minuuttia yli, mutta jos siellä joku oli kuulolla, niin oikein paljon kiitoksia.